Onko kotisi kummiteltu? Näin tunnistat merkit. Tervetuloa kanavalle. Tänään mennään katsomaan, miltä kummittelu oikein näyttää ja tuntuu. Oletko koskaan kuullut outoja ääniä yöllä tai tuntenut kylmää ilmaa ympärilläsi, vaikka ikkunat ovat kiinni? Et ole yksin. Moni muukin on kokenut saman. Tässä videossa kerromme 7 merkistä, jotka voivat tarkoittaa, että kotonasi kummittelee. Aloitetaan helpolla asialla. Oletko koskaan maannut sängyssä ja kuullut jotain outoa? Ei mitään pelottavaa, ehkä vain narinaa. Tai ehkä olet keittiössä ja kuulet askelia yläkerrasta, vaikka olet yksin kotona. Nämä äänet voivat olla mitä tahansa koputuksista ja askelista ovien narinaan tai jopa puheen kaltaisiin ääniin. Ja ei, en tarkoita sitä ääntä, jonka kuulet päässäsi myöhään illalla. Puhun äänistä, jotka saavat niskavillat pystyyn. Ne voivat olla hiljaisia tai äänekkäitä, mutta jos kuulet ääniä, joille ei ole selitystä, se voi olla merkki siitä, että kotonasi on jotain. Seuraavaksi mennään vähän jännempiin juttuihin. Oletko koskaan laittanut avaimesi johonkin ja sitten ne katoavat vain ilmestyäkseen myöhemmin ihan eri paikkaan? Tai oletko nähnyt, kun joku tavara liikkuu itsestään? Nämä eivät ole aina isoja esineitä. Joskus kyse on pienistä asioista, kuten avaimista tai kirjoista. Mutta jotkut kertovat huonekalujen liikkuvan tai kuvien putoavan seiniltä. Jos tavarat alkavat lentää, se on aika selvä merkki siitä, että kotonasi tapahtuu jotain outoa. Okei, nyt mennään vähän pelottavamman suuntaan. Oletko koskaan kävellyt huoneeseen ja tuntenut yhtäkkiä kylmää ilmaa? Ei sellaista, joka tulee ikkunasta, vaan sellaista kylmyyttä, joka menee luihin ja ytimiin. Jotkut sanovat, että se tuntuu siltä, kuin joku kävelisi haudallasi. Jotkut uskovat, että nämä äkilliset lämpötilan muutokset voivat olla merkki hengen läsnäolosta. Heidän mielestään henget tarvitsevat energiaa, ja yksi tapa saada sitä on käyttää ympäristön lämpöä. Joten jos sinulle tulee kylmä yhtäkkiä, se voi olla merkki siitä, että lähelläsi on jotain yliluonnollista. 4. merkki: elämme teknologian maailmassa, jossa olemme jatkuvasti yhteydessä erilaisiin elektronisiin laitteisiin. Ja näyttää siltä, että jopa kummitukset tietävät sen. Teknologia on niin olennainen osa elämäämme, että sen häiriöt voivat olla erityisen häiritseviä. Yksi yleisimmistä merkeistä kummittelusta on se, että elektroniset laitteet alkavat oikkuilla. Tämä voi ilmetä monin eri tavoin. Oletko koskaan katsonut televisiota ja yhtäkkiä kanavat alkavat vaihtua itsestään? Se voi olla pelottava kokemus. Tai ehkä olet huomannut, että kaukosäädin liikkuu itsestään, ikään kuin joku näkymätön käsi ohjaisi sitä. Tai tietokoneesi alkaa toimia oudosti, kursori liikkuu itsestään ja ohjelmat avautuvat ilman syytä. Nämä voivat olla vain pieniä teknisiä ongelmia, mutta jos ne tapahtuvat usein ilman selitystä, ne voivat olla merkki jostain muusta. Jos huomaat, että valot alkavat vilkkua ja elektroniikka sekoaa toistuvasti, se voi olla merkki siitä, että kotonasi on jotain yliluonnollista. Jotkut uskovat, että henget voivat vaikuttaa sähköön ja käyttää sitä viestintävälineenä. He voivat yrittää ottaa yhteyttä meihin laitteiden kautta tai vain leikkiä kanssamme. Tämä voi olla heidän tapansa ilmoittaa läsnäolostaan. Joka tapauksessa, jos valot alkavat vilkkua ja elektroniikka sekoaa, se voi olla merkki siitä, että kotonasi on vieraita tuonpuoleisesta. On tärkeää kiinnittää huomiota näihin merkkeihin ja pohtia, voisiko niille olla jokin luonnollinen selitys. Mutta jos et löydä loogista syytä, ehkä on aika harkita, että kotonasi saattaa olla yliluonnollisia vieraita. Ole tarkkana ja pidä mielesi avoimena. 5. merkki: raapimisen jäljet. Okei, nyt mennään todella jännittäviin asioihin. Raapimisen jäljet. Ne voivat olla seinissä, lattiassa, jopa huonekaluissa, mutta ne eivät ole sellaisia raapimisjälkiä, joita kissa tai koira tekisi. Ne ovat erilaisia, syvempiä, pelottavampia, ja ne voivat ilmestyä tyhjästä. Yksi päivä seinä on puhdas, ja seuraavana päivänä siinä on 3 pitkää syvää raapimisjälkeä. 3 raapimisjälkeä on erityisen paha merkki. Niiden sanotaan olevan merkki jostain todella pahasta. Joten jos näet raapimisjälkiä kotonasi, älä ota niitä kevyesti. Se voi olla merkki siitä, että kotonasi on jotain todella pelottavaa. 6. merkki: outo tunne tai energia. Tämä on yksi niistä asioista, joita on vaikea selittää, mutta jotka monet meistä ovat kokeneet. Joskus se ei ole se, mitä näet tai kuulet,
vaan se, mitä tunnet. Se voi olla hienovarainen, mutta silti voimakas tunne, joka saa ihosi kananlihalle. Oletko koskaan kävellyt huoneeseen ja tuntenut olosi oudoksi ilman syytä? Se voi olla kuin näkymätön energia, joka ympäröi sinua ja saa sinut tuntemaan olosi epämukavaksi. Tai ehkä olet tuntenut itsesi ahdistuneeksi tai peloissaan tietyssä paikassa kotonasi. Tämä tunne voi olla erityisen voimakas tietyissä huoneissa tai nurkissa, joissa et yleensä vietä paljon aikaa. Se voi olla tunne siitä, että sinua katsotaan, tai tunne siitä, että et ole yksin, vaikka olisitkin. Tämä tunne voi olla niin voimakas, että alat tarkkailla ympäristöäsi ja etsit merkkejä siitä, että joku tai jokin on läsnä. Nämä tunteet voivat olla tosi voimakkaita tässä, ja ne voivat olla merkki siitä, että kotonasi on henki. Jotkut ihmiset ovat herkempiä näille energioille ja voivat tuntea ne selvemmin kuin toiset. Jotkut ihmiset tuntevat henkimaailman asioita paremmin kuin toiset. He voivat aistia energioita ja tunteita, joita muut eivät huomaa. Tämä voi olla lahja tai kirous, riippuen siitä, miten he suhtautuvat siihen. Joten jos sinulla on outo tunne kotonasi, älä unohda sitä. Se voi olla merkki siitä, että jotain on tekeillä. Ehkä se on vain mielikuvitustasi, mutta ehkä se on jotain enemmän. Se voi olla merkki siitä, että jotain on tekeillä. Kuuntele intuitiotasi ja ole avoin mahdollisuudelle, että kotonasi saattaa olla jotain, mitä et voi nähdä, mutta voit tuntea. 7. merkki, näkyvät ilmiöt. Nyt puhutaan siitä, mitä useimmat ihmiset ajattelevat, kun he kuulevat sanan kummittelu. Näkyvät ilmiöt. Näitä ilmiöitä on raportoitu vuosisatojen ajan, ja ne ovat aina herättäneet pelkoa ja uteliaisuutta. Tämä on silloin, kun asiat alkavat todella mennä pelottaviksi. Puhun varjoista, jotka liikkuvat. Ne voivat ilmestyä yhtäkkiä ja liikkua huoneen poikki ilman selkeää lähdettä. Hahmoista, jotka näkyvät vain hetken. Ja kyllä, jopa aaveista. Nämä hahmot voivat olla hyvin lyhytaikaisia, mutta niiden vaikutus voi olla pysyvä. Nämä havainnot voivat olla tosi selkeitä, tai ne voivat olla vaikeasti havaittavia. Joskus ne ovat niin selkeitä, että ne näyttävät aivan todellisilta ihmisiltä. Jotkut ihmiset kertovat nähneensä kuolleiden läheistensä henkiä, jotka näyttävät aivan samalta kuin he eläessään. Tämä voi olla lohduttavaa tai pelottavaa, riippuen tilanteesta. Kun taas toiset ovat nähneet outoja ja pelottavia olentoja. Nämä olennot voivat olla muodoltaan ja kooltaan vaihtelevia, ja ne voivat ilmestyä missä tahansa. Jos näet jotain selittämättä kotonasi, älä hätäänny. On tärkeää pysyä rauhallisena ja yrittää ymmärtää, mitä näet. Yritä pysyä rauhallisena ja katso tarkkaan. Usein pelko voi saada meidät näkemään asioita, joita ei ole olemassa, joten tarkkaile tilannetta huolellisesti. Ja jos sinulla on kamera, ota kuva. Kuvien ottaminen voi auttaa sinua analysoimaan tilannetta myöhemmin ja tarjoamaan todisteita siitä, mitä näit. Todisteet ovat tärkeitä, kun on kyse yliluonnollisista asioista. Ne voivat auttaa meitä ymmärtämään paremmin näitä ilmiöitä ja ehkä jopa löytämään selityksiä niille. Mitä tehdä, jos epäilet kummittelua? Kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti tämä video kertoi sinulle, mistä kummittelusta voi tunnistaa. Muista, että kaikki oudot tapahtumat eivät välttämättä johdu kummituksista, mutta jos olet huolissasi, on aina parempi olla varovainen. Jos epäilet, että kotonasi kummittelee, ota yhteyttä aavejahtiin. Me tulemme katsomaan ja autetaan tarvittaessa. Meillä on kokemusta ja välineet, ja voimme auttaa sinua selvittämään, mitä kotonasi oikeasti tapahtuu.